täällähän se on. Kivaa. Kivaa. Kaustorpi. Päällä heti. Kaustorpi. Arvostan tätä suuresti. Mulla melkein 3. oksensi. Mitä? Melkein oksensi, kun se ei kun tuli niin päin naamaa vittu. Tuli se vitun ruma ämmä vielä. Vittu. Mitä helvettiä? Mä kuulin ääniä. Siis EMF-ääniä tarkoittaa. Ne oli kyllä hyvä, mä katson sitä silleen, että älä tapa. Hei, se hanttaa taas. Ai vitu se hanttaa. Sä oot kyllä rumaa. Sä oot ihan vitun ruma. Mihin se meni? Se meni ylös. Eiku. Mä hukkasin sen. Eiku siinä, mä itse menee alas. You are fucking ugly. M3. Kuuluuko?